Tekeekö venyttely heikoksi? Jumi on voimaa, sanotaan. Onko totta, että voima ja lihaskasvua halajavan kannattaa suosiolla unohtaa venyttely, etteivät voimat vain kärsi? Se lienee jo melko vahvistettu asia, että lämmittelyissä juuri ennen salitreeniä ei kannata tehdä pitkäkestoisia ja voimakkaita staattisia venytyksiä. Pitkissä staattisissa venytyksissä lihas rentoutuu, lihaksia käskyttävien motoneuronien aktivointinopeus heikkenee ja lihasten perusjännitys laskee. Muun muassa näistä syistä voimantuotto ja suorituskyky voivat hetkellisesti heiketä, mikä voi vaikuttaa salisuoritukseen ja siksi pitkässä juoksussa negatiivisesti myös lihaskasvuun. Dynaamisilla venytyksillä tai lyhyillä ja kevyillä staattisilla venytyksillä ei ole havaittu olevan samaa vaikutusta, joten mikäli nivelten liikeradat haluaa käydä läpi ennen treeniä venytyksiin, kannattaa suosia dynaamista venyttelyä tai kevyitä staattisia venytyksiä. Mikäli haluaa venytellä pitkän kaavan mukaan, se kannattaa säästää toiseen ajankohtaan eli erilleen salitreenistä, joko treenin jälkeen myöhemmin samalle päivälle tai kokonaan eri päivälle. Erikseen tehtynä pitkilläkään staattisilla venytyksillä ei näyttäisi olevan voimantuottoa tai suorituskykyä haittaavia vaikutuksia, eli ei tarvitse pelätä, että venyttelyllä haittaisi gainsejään. Toisaalta moni tuskailee syntistä oloaan, kun ei ole tullut venyteltyä, mutta kaikille venyttely ei ole pakollista tai tarpeellista. Venyttely ei tee ihmisestä terveempää, vähennä vammautumisriskiä, tehosta palautumista, eikä automaattisesti paranna liiketekniikoita salilla. Jos liikkuvuutta on tarpeeksi omaan arkeen ja saliharjoitteluun, niin lisäliikkuvuudesta ei välttämättä ole lisähyötyä. Henkilöille, joilla on yliliikkuvuutta, venyttely voi itse asiassa olla jopa haitaksi. Salitreenaajalle parasta liikkuvuusharjoittelua on tehdä treenit täydellä liikeradalla, sillä aktiivinen ja täysiin liikeratoihin perustuva lihaskuntotreeni on itse asiassa myös parasta mahdollista liikkuvuusharjoittelua. Venyttely voi kuitenkin olla eduksi, mikäli jotkin treeniliikkeet on haastava suorittaa heikon liikkuvuuden vuoksi. Mikäli liikkuvuusrajoitteet johtuvat lyhentyneistä lihaksista, niin tavoitteellisesta venyttelystä voi olla apua. Mikäli rajoitukset johtuvat omasta rakenteesta, vanhoista vammoista tai muista tekijöistä, niin venyttely ei välttämättä ole avuksi, vaan tilanteeseen voidaan tarvita toisenlaista liikkuvuusharjoittelua tai vaihtoehtoisia treeniliikkeitä. Venyttely on kuitenkin monien mielestä mukavan tuntuista, ja mikäli itse kokee, että venyttely parantaa oloa ja vetreyttä, niin sitä kannattaa ehdottomasti harrastaa.